tehtiin pikku happopesu tuohon autolle. Yllättävän paljon soraa lähti tuolta ja konekin tuli puhasi. Katsotaanpa tuonne konehuoneeseen, näkyy lohkon värikin jopa ja kaasarit ja kaikki tuota, kun vähän hapotettiin, niin tuli heti kuin uudet. I can spend $5,000 on car parts in a matter of seconds. Then proceed to live off of $23 for the next two weeks. No niin, tuli joka auto purettua tuossa, niin tuossa näkyy tuo nokansa vähän jälkeen ja sitten zoomataan vähän keinu kulunut, sen takia piti pientä ääntä. Eli ei muuta kuin nokka vaihtoa ja uudet keinot. Koitetaan uudestaan. No nyt taas keppi vaihdettu, ei muuta kuin venttiilikoppa kiinni ja vähän kaasuvaijeria, niin pääsee ottaa testivetoa tuolta. Onhan ne aina työläitä vaihtaa näitä keppejä, tässä joutuu kaikki ikään kuin ei ole reikää tuolla paloseinässä. Niin. Oi voi. Se on tää jokki, se on tämmöstä. Ja mä ajattelin, että taisi vähän helpommalla, mutta näköjään se on aina sama homma, sama miten se ostaa. No, muuten kyllä ihan hyvä auto ja tuntuu pitävän tassu. Ainakin mitä on testannut tossa. No, mä oon jonkun verran jo ajellut tossa. Niin. Kunhan säilyy sen verran ehdot, että pääsis sinne radallekin koittamaan. No niin, hörähtihän se käytiin. Pikkusen siistimmin käy nyt, ei oo semmonen kauhean knak. Ja käy nää siisti. Saa nähdä kauan, kun tällä kertaa pysyy nipuussa. Jatketaan näitä ajoharjoituksia tässä vähän hallin ympäri. Onhan tää ihan kivaa. On se radalle kivempi mennä ajelemaan, mutta pitää tää keula jossain vaiheessa purkaa ja vetää raktorilla tuo aisa pikkusen sivuun, niin sitten on viimeisen päällä. Onkohan tää? Se on kylmä vielä. On niin jäykkä jousi tuossa taassa, niin vaikea painaa. Se olisi hyvä tuohon jarrukin laittaa kuntoon, ettei tarvi vaan pelkällä käkkärillä ajata. Lähdetäänpä kiusaan taas. No joo, piti lähteä tallilta kotia, niin on kyllä kierretty jonkun verran tuossa hallin ympärillä. Lätisin nostaa tuon etutassua, kun oikein kunnolla räpäsee mutkaan näin, niin ihan kiva tuntunen peli tossa, mutta katsotaan nyt, mennäänkö jonnekin ajamaan sinne joskus, mutta kiva hallikampi ainakin, jos ei muuta. Tässä tosiaan se etukulma laittaa ja vähän hitsata tuo, niin sitten jos valaamis, minne nyt ikinä meneekään saa. Tai sitten katsotaan, että käytänkö mä vielä alakerran auki tossa ja heitä uudet renkaat ja laakerit, niin olisi ainakin varma peli. Katsotaan. Nyt odotetaan keskittyä noihin muihin autoihin, että saa ainakin ajokuntoon. Niin, jätetään tämä jokkisprojekti nyt niin toistaiseksi siinä, että kerran kun ajokuntoinen vehe, mutta on pikku hitsausta vaille kisoihin, niin se olisi siinä. No joo, katsotaan jos päivitellään tästä. Että, no, jos päivitellään, niin käy jossain huhalla testaamassa ehkä, niin, mutta siitä tulee joskus sitten filmiä. Ei mitään. Ottakaa kanava seurantaa ja semmoista. Ensi jakso. Moro. Tunin.